käyttämättä ja sitten taas puolestaan Vettelin täytyy käyttää tuota kovempaa seosta, joka täällä ei toimi hyvin. Ja tuossa hymyili sitten isä Battoni tyytyväisenä siitä, että pojalla tällä hetkellä juuri näyttää menevän erittäin hyvin. Ilman lämpötila 35 astetta, radan pinta 48, armoton kuumuus Bahrainin hiekkaerämaan keskellä täällä loistokkaissa olosuhteissa. Sieltä Kubica ampautuu nyt varikolle Massan edestä ja Massa tuosta noin, mutta kierroksella hänet varvataan. Edelliset 2 kertaa Bahrainin Grand Prix voittanut brasilialaiskuljettaja on nöyryytetty pahemman kerran. Hänen vauhtinsa ei riitä, ei alkuunkaan. Siellä on varmasti ollut teknisiä murheita Massalla myöskin jo ihan kilpailun alkuvaiheessa. Mutta hän ei tule voittotaisteluun, ei sitten millään mukaan. Hän on 17. Ja tuossa nyt sitten takana kyttää jo kierroksella ohitukseen kilpailua johtavat Jenson Button. Ja siinä näkyy sitten miesten välinen ero. Minuutti 34 sekuntia, eli se on 1 kierroksen mitta. Kilpailun nopein kierrosaika edelleenkin, ajettu kierroksella 10, Jarno Trullilla 1.34,5. Ja siinä näkyvät nyt sitten Massan ja Battonin kierrosajat. Battonin kierrosaika on hyvin lähellä sitä, mitä tuo Trullin nopein kierrosaika. Siinä on muutama sadasosan ero, ja tässä menee loistavan työn tehnyt 29-vuotias Jenson Button, ja hän johtaa tätä kilpailua erittäin taitavasti ja hienosti ajaen loistavasti toimivalla autolla. Mitään muuta ei tuosta uudesta Brawn Grand Prix-tiimin autosta voi sanoa. Se on alkukauden suuri sensaatio ollut, ja nyt sitten vielä kun voimavarat ja tekninen kestävyys siivittävät matkan